siellä tuon näköistä siellä kahvihuoneessa. Mä veikkaan, että se viisari ei heilahtele erityisesti kumpaakaan suuntaan. Että taasta tuli tehtyä jotain. Ja mä siis väitän edelleen, että me ei johdeta tunnetta. Ja jos johdetaan, niin se on sen tyyppistä toimintaa, jossa nimenomaan niitä negatiivisia poikkeamia niin kuin kytätään kaikilla mahdollisilla keinoilla ja valtavalla intohimolla. Mä oon käyttänyt semmoista neutraalia esimerkkiä, josta jokainen voisi ajatella, onko omassa toiminnassa tällaisia vastaavia prosesseja. Vaikkapa autopolitiikka on tämmöisissä isommissa organisaatioissa, kelle annetaan autoja ja millä periaatteella, mitä niillä saa tehdä ja niin päin. Se saattaa lukea vaikka, että firman autolla ei öisin saa ajaa taksia. Jaha, no eipä olisi tullut mieleenkään, että kaiken tämän työnteon lastenhoidon jälkeen lähtisin vielä taksia nyt sinä ajamaan. Mm-hmm. Ja nyt mä väitän, 90% niistä, kelle on annettu työpaikan puolesta auto, ei olisi tullut mieleenkään. Jättää ajamatta. Huomio kaksi, johdolle on tullut mieleen. Ne on lähtenyt jonnekin Lappiin tai risteilylle, tekee niinku strategiaa ja autopolitiikkaa. Ja siellä on erityisellä intohimolla mietitty henkilökuntaa siitä suunnasta, että millä kaikilla tavoilla ne voisi käyttää väärin niitä autoja. Siihen kyllä löytyy siis valtavaa kiinnostusta, mutta ei ollenkaan, että mistä tämä jengi innostuisi, mistä tulisi kasvua, jotain tällaista. Ja joku siinä sitten saunan lauteella on keksinyt, että hei, joku saattaa ajaa taksia täällä. Aivan. Kirjoita se siihen. Aivan. Ja sitten sä luet tällaisia virallisia dokumentteja. Niin kuin rivien välistä. No, mitä tässä nyt itse asiassa... Ja olisiko joku tuttu vaikka veronvirkailija, että sulla olisi tässä hyvä sauma. Sanotaan, että haista. Sinä onneton looseri, et ole kiinnostunut töistäsi. Juuri näin. Aiot käyttää väärin tätäkin asiaa, joka sulle on annettu. Valtaa käytetään, ei, se on oikeasti lakia. Lainkäyttöä. Jengi ei ole hirveän innostunut ja oma-aloitteinen ja energi. No ei, kun sehän niin, lukee siinä, että se on lähtökohtaisesti epäillään. Aivan. Ja sinähän olet tullut tietenkin tuhoamaan työpaikassa tänään niin. Taas tänne. Tämän tyyppistä meillä on ihan valtavasti. Me on siis virallistettu institutionalisoitu negatiivisuus. Aivan. Ei ikinä olla yhtä paljon keskitytty synnyttämään positiivisia poikkeamia. Meillä on aivan valtava epäsuhta tässä. Mm-hmm. Ja tässä nyt vaan ikivanha esimerkki, semmoinen sivusto kuin Fun Theory, Ruling Theory, jossa yritetään siis huumorin avulla ratkaista tämmöisiä sosiaalisia ongelmia. Tässä tapauksessa vaikkapa, miten saadaan ihmiset keräämään roskat puistosta. Okay. Ja yleensä me ajatellaan, että no, muuttujina on siis roskisten määrä, kielot, sanktiot, sijoittelu, jotain tällaista. Tyhjennys. He ovat tehneet maailman syvimmän roska-astian. Se on samanlainen aste kuin muillakin. Aivan. Paitsi siitä kuuluu ääni. Aina kun tiputat siihen jotain, niin sitten tulee semmoinen... Kiitos! Jeesus, valtava syvä. Sitten asenti videokameran siis tuonne puistoon. Ne rupesivat seurailemaan, miten ihmiset käyttäytyy siellä, kun se kamera asennettiin, tai se ääni asennettiin sinne. Ja